Näin katsot sähkönkäyttötietojasi aidon sähkömittaristasi. Mittaustiedot näkyvät mittarissa olevassa näytössä. Näytössä näkyviä tietoja voit vaihtaa selauspainikkeella. Yksi painallus tuo näyttöön aina seuraavan näkymän. Näytön vasemmassa yläkulmassa näkyvä kirjain kertoo, mitä tietoja näytössä esitetään. A+ kertoo kokonaisenergian kulutuksen. A- näyttää kokonaisenergian tuotannon, eli esimerkiksi aurinkopaneelien tuottaman sähkön. Kirjaimien vieressä näkyy lisäksi nuoli, joka kuvaa sähkön siirtymistä. Oikealle osoittava nuoli tarkoittaa kulutusta ja vasemmalle osoittava nuoli tuotantoa. R+ ja R- näytöissä kerrotaan loisenergian kulutus ja tuotanto. Näillä lukemilla on merkitystä vain todella paljon sähköä käyttäville. T1 kertoo päiväenergian, T2 yöenergian, T3 talvipäivän energian ja T4 muun ajan energian kulutuksen. Ilman vasemmassa yläkulmassa näkyvää kirjainsymbolia näytöllä esitetään omina näkyminään päivämäärä, kellonaika sekä energiankäytön teho juuri sillä hetkellä. Näytön alla oleva keltainen valo kertoo sähkön kulutuksesta. Kun valo vilkkuu, sähköä kulutetaan. Mittarin oikeassa reunassa on lisäksi tiedonsiirtoyhteyden merkkivalo. Kun se palaa vihreänä, yhteys on päällä. Jos näytön yläreunassa näkyy varoituskolmio, on mittarissa vika. Ota silloin yhteyttä asiakaspalveluun puhelinnumerossa 05 77 80 500. Mittarissa on myös niin sanottu HAN-väylä, johon voit halutessasi liittää erilaisia kotiautomaatiotoimintoja.